Oikein hyvää huomenta täältä U-studioista. Playoff aamu oikeastaan sarastaa nyt tässä ensimmäistä kertaa keväällä 2013 ja käydään läpi Sihvosen kanssa nyt tarkasti ottelusarjan Jokerit Lukko, eli SM-liigan runkosarjan voittaja vastaan sääliplayerin joukkue, joka yllätti heikkolaatuisen Kärpät sääleissä. Me ollaan molemmat sitä mieltä, että Jokerit etenee jatkoon, mutta käydään enemmänkin sitä syitä, että minkä takia näin on tapahtuvaa. Mä avaan pelin sillä, että Jokerit on SM-liigan paras kotijoukkue ja se päästää kotona alle 2 maalia per ottelu omaan reppuunsa, niin tää on se pohja, puolustuspelillinen, kollektiivinen pohja, jolle Jokerit rakentaa tämän koko ottelusarjan. Mä hyväksyn ton argumentin ja haen sen vielä kauempaa, että paitsi että Jokerit puolustaa hyvin, niin Jokerit hyökkää niin hyvin, tiiviinä viisikkona, lyhyillä syötöillä, että se hetki, kun Jokerit menettää kiekon, on sellainen hetki, että siinä vastustaja ei pääse rokottamaan sillä momentilla, vaan Jokerit on niin tiivis, pelaa mailat ulkona keskustan pois, että plus hyvä maalivahtipeli sinne taustalle, niin tästä syntyy niin kuin se pohjakortti siihen heidän toimintaansa. Ja Lukko käytännössä elää pelkästään vastahyökkäämisen kautta ja sen kautta, että se saisi sillä passiivisella ohjauspelillä tuotettua riistoa, sanotaan että vaikka punaviivan ja oman siniviivan välissä. Ja silloin kun lähtee harppumaan asevedon kumppanit vastahyökkäyksen, niin siitä saattaa syntyä jotain, mutta kerro vähän siitä tarkemmin, että minkä takia Jokereita vastaan ei tule hirveästi ylivoimahyökkäyksen. Sen takia, että Jokeritkin kyllä menettää kiekkoa keskialueella, mutta niin kuin mä äsken vähän kuvasin sitä niin tiiviillä, lyhyillä etäisyyksillä pelaava viisikko, kun se menettää sen kiekon, niin siinä on heti vastustajan kiekon saavan pelaajan edessä 2-3 pelaajaa, tulee sivupainetta, takapainetta ja muuta, että siitä tavallaan ne Lukon riistävät pelaajat joutuisi menee itse suoraan, ne ei pysty hyödyntämään millään lailla niin sanottua toista aaltoa, koska toinen aalto on kiinni näillä Jokereiden tiiviillä pelaajilla siitä, niin tämä on niinku se tematiikka siinä, että miksi arvelen, että Lukko ei tule saamaan kovin paljon ylivoimaisia vastahyökkäyksiä. Jokereilla on koko ajan, sanotaanko, niillä on bodycappi hyvä Lukon kiekollista pelaajaa vasta, eli ne on lähellä. Niin Lukon pelaajat tulee helposti sellainen tunne, että hei, tästä ei pääsekään mihinkään. Sitten se muuttuu koko ajan, ratkaisut muuttuu. Ensimmäisessä saattaa yrittää tulla joku uhkarohkea harhautus, sitten haetaan syöttämällä, mutta kuitenkin kun mennään kohti ottelun loppua, niin Lukko heittää enemmän ja enemmän kiekkoa päätyy ja ne toivoo, että ne pystyy prässäämään silloin Jokereiden pakkeja, mutta tässäkin Jokerit on aika hyvä, eli pelaamaan painen alta pois rauhassa joko sentterille tai laitaa ja avaamaan siten, että sieltä jää 2 kärkikarvaa ulos tilanteesta, niin puhutaanko nyt vähän siihen malliin, että Lukolle ei tässä mitään palaakaan, että ihan mitä vaan Lukko tekee, Jokerit tekee sen paremmin. Kyllä se näin tuntuu olevan, että mä en näe tässä sarjassa kovin suuria mahdoksia raumalaisille, mutta siellä on se yksi jokerikortti, Petri Vehanen, ja tietysti sitten kokenut päävalmentaja Risto Duffa, joka etsii sitä murtohetkeä, että jos saisi sen yhden ryöstöpelivoiton tai pitäisi pakan kasassa kotona ja voittaisi. Ja sitten alettaisiin punnita tätä, että Duffa vastaa Lämsä ja siinähän on kokemus vastaan kokemattomuus. Ja nämä on semmoisia pieniä tekijöitä, mutta en mä jaksa millään uskoa, että nämä olisi sitten kuitenkaan niin suuria tekijöitä, että koko sarja olisi kääntymässä millään lailla roomalaisille. Kokemushan ei missään nimessä ole valttikortti silloin, jos ei sitä osaa käyttää oikein ottelusarjan sisällä, koska esimerkiksi Duffa, kaikki jääkiekkoilijat Suomessa tietää, minkälaista jääkiekkoa Duffa pelaa. Kaikki tietää, mitä pitää vaikka tehdä karvauspelissä, aktiivivaiheessa, ohjauspelivaiheessa, miten pelataan oman pään puolustusalueen peli. Kaikki nämä tällaiset perusasiat, niin kun Duffan jääkiekko on mun mielestä siitä negatiivista touhua, koska siinä ei tule koskaan minkäänlaisia yllätyksiä. Siinä ei tule mitään variansseja, vaan se on sitä samaa junttaamista. Jokereilla on ollut pitkää aikaa, niillä on ollut useampia vuorokausia käydä vielä kerran läpi se, mitä on Risto Duffan jääkiekko, koska sieltähän ei tule Lukon osalta yhtään mitään yllätyksiä. Joku Asevedo ja kumppanit saattaa tehdä yksilötaidolla joskus jotain, mutta isossa kuvassa kuitenkin niin Lukon jääkiekko on joka ikinen ilta samaa pakkopullaa. Tämä on juuri näin, mutta tässä on sen puolensa, että sitten taas kokematon valmentaja voisi lähteä veivaamaan näitä juttuja ja muutosvalmentamaan väärällä hetkellä. Että Duffa luottaa omaan sapluunaansa ja fakta on, että kyllä sillä suomalaisessa jääkiekkoilussa on aika hyvin menestytty. Että mä pidän Duffaa kuitenkin aika kovana playoff-valmentajana. Lukon pelaajat on mun näkemyksen mukaan sellaisia jätkiä ihan kautta linjan, että niille ei ole munaa pelata isoissa peleissä ja sen takia ne itse asiassa pelaakin Lukossa. Se on paikka, jossa sä saat helposti ison tilin itsellesi puhuttua, sä saat ison palkan aikaisemmilla näytöillä jossain muualla, mutta milloin viimeksi Lukossa on tullut vahva pelaaja esiin playoffeissa, milloin on tullut esimerkiksi ykkössentteri kantamaan koko joukko, että milloin vaikka joku Perttu Lindgren kumppanit, milloin on esiintynyt ihan oikeasti edukseen
pudotuspeli kevään, koska mä en osaa sanoa. Mä en tiedä, mikä raumalaisia vaivaa tosi peleissä, mutta heillä ei ole rohkeutta astua esiin parrasvaloihin. Nytkin on vähän sellainen, kukaan Lukon pelaajista ei esimerkiksi astunut esiin ja lopetellaan tätä hullumyllyä, kun kaikki puhuu, minä mukaan lukien, että tämä on Jokereille vaan niin lämmittelykausi välieriä. Tämä on tavallaan niin vapaa taival Jokereille, että kunhan vaan raiskataan Lukko välissä ja sitten sen jälkeen mennään jatkoon. Niin miksei sieltä kukaan astu esiin ja ilmoita, että hei, mekin ollaan olemassa ja me ollaan ylpeitä siitä, mitä me ollaan ja me lyödään Jokerit tästä tulos. Tämä on kyllä ihan totta, kun mä mietin taaksepäin noita muutamia vuosia, niin ei ole kyllä tullut semmoisia tasonnostajia. Nyt tämä Asevedo tietysti on ehkä poikkeus tästä, mutta mä näkisin nyt tilanteen niin, että Lukko on saattanut saada energiaa, etenkin psyykkistä energiaa tästä pikkusesta yllätysvoitosta, kun pudottivat Kärpät, no oli yllätys tai ei, niin ihan täydellisenä läpihuutujuttuna mä en tätä pidä. Et niin kuin mä sanoin sen, että Duffa etsii nyt sitä halkeamaan siitä, että mihin kohtaan mahdollisesti iskeä tuossa nyt. Mä nostan muutaman pointin esiin vielä statistiikan valossa. Lukko on SM Liigan lähes huonoin kotijoukko ja tällä hetkellä mukana olevista huonoin, eli 12 Äijänsuola, ja sehän on ihan katastrofaalinen, kun lähdetään Jokereiden tasosta vierasjoukkuetta vastaan ylipäätään pelaamaan. Ei pitäisi olla yli 5 ottelun sarja mitenkään. Onko 4-0, onko 4-1, mutta ei voida edes varmaan puhua 4-2 tai puhumattakaan 4-3 tai edes vitsailla siitä, että Lukko menisi tästä jatkoon. Joo, mä en lähde ehkä ihan tarkasti noita arvelemaan, että onko se 4-1, 4-2 tai näin, mutta että jossain siellä luokassa se on. Ja sikäli olet oikeassa, että jos Lukko ei pysty pitämään niitä pakkansa kasassa kotona ja voittamaan, niin sittenhän tämä menee aika nopeastikin tämä sarja, koska en mä usko, että Lukko pystyy muuta kuin sen yhden ryöstöretken maksimissaan tekemään. Ja sehän se on pakko tehdä, jos Lukko meinaa tästä sarjasta jatkaa. Että kyllä nämä tilastot on aika vahvasti tällä hetkellä Jokereiden puolella. Kärpät ei osannut puolustaa jalalla Lukkoa vastaan, nopeutta vastaan, nopeita vastahyökkäyksiä vastaan, mutta kuten äsken todettiin, niin Jokerit osaa tehdä sen erittäin hyvin. Jokerit ottaa kollektiivisesti vähiten jäähyjä SM-liigassa, eritoten kotonaan. Ottaa ylivoimaisesti vähiten 2 minuutin jäähyjä, niin sitten kun me katsotaan tavallaan pelaamista, että silloin kun ei tule jäähyjä, sulla ei tule tähtipelaajille momentumia, sulla ei tule esimerkiksi kantaville voimille, sulla ei tule ylimääräistä jääaikaa ylivoimajan merkeissä, niin onko tämä sellainen paikka myös, missä sitten Lukon eturivin pelaajat karkaa koloihinsa, kun menee peli kovaksi ja ne huomaakin, että hei, me joudutaan 5 vastaan pelaamaan SM Liigan tasapainoista joukkuetta vastaan, että me ollaan ihan kusessa. Joo, se on näin, kun peli jatkuu, mitä enemmän se mennään 5 vastaan, niin silloin tulee tämä pelaamisen rakenne vastaan, toisen pelaamisen rakenne. Erikoistilanteet on semmoiset, riippumatta mikä on erikoistilanteiden historia, on ollut hyvä tai huono alivoimissa, niin pikkusen alkaa alusta tavallaan puhtaalta pöydältä pudotuspeleissä, että siellä olisi se taas se Duffan halkeamakohta etsiä, mutta tämä on loistava pointti. Jokerit ei ota määränsä enempää jäähyjä eikä anna näitä halkeamakohtia sinne Lukolle, että kyllä tässä nyt ollaan vyörytetty aikamoinen faktapaketti sen puolesta, että tämä on Jokereiden sarja. Eli mun ilmoitusluontoinen ennuste on se, että Jokerit menee 4-1 jatkoon, eli mä tarjoan Duffalle sentään yhden säälipalan, että viekää 1 playoff-voitto mukana sinne pitsiturnaukseen, niin voitte sitten olla takki auki siellä, mutta sä et varmaan nyt povaa ainakaan Tomi Lämsälle tällä kertaa